mielenkiintoista ohjelmaa täällä ajossa. Ja kaikki. Kaikki on mielenkiintoisia omalla tavallaan. Arto Rinne on tullut meille kertomaan omaa sukuista tarinaa ja sitä päästään kuuntelemaan sitten. Tuntiko sinulla oli aikaa vai tunti on annettu. Tunti on annettu. Kertokaa se. Ja tunnin saa. Hyvä. Joo. Ole hyvä. Se menee yli. Ehkä jos vielä pari minuuttia aikaa on, mä esittäisin vielä yhden lauseen tässä päättämiseksi. Meitä ei kukaan vielä ainakaan aja pois. Tämä laulu tavalla tai toisella liittyy tähän tarinaan, vaikka se on niin oma biisini. Muutin siis 3 vuotta sitten sieltä Petroskoista. Kouvolassa asun nyt tällä hetkellä ja viime vuonna oli semmoinen hetki, että tuli ikävä sinne. Oli korona ja päässyt käymään. Sellainen laulu syntyi. Ajatuksissani aina kaunis Karjala. Vaikka missä kulkisin, oot korkealla. Auki metsien yli vaarojen, sinun luokses kiitelen läpi rajojen. Sydämessäin aina sykkii kaunis unelmien alku, lähde tulevan. Monet hyvät ystävät, maailman parhaimmat, kultaa he kuolet. Jokaisella oma tie Karjalaa. Aika pysähtyy, mieli rauhoittuu. Vanhat tunteet palautuu ja uudet selkeytyy. Oi Karjalaa.